No morjes, tänään on taas sikaritestin vuoro. Tilanne on sikäli vakava, että sikari alkaa olla lopussa. Ajattelin tässä sikarin poltella. Nyt on havaittavissa aikamoinen ryypätkääpä. Nyt on aika maistaa taas jotain hyvää juomaa. Hyvää se on. Kelikin on noin kaunis, niin testivideot jatkuvat. Ja veto on ainakin hyvä. Ei pöllönkin sikari.